Ottaisitko nyt tämmönen, että siellä olisi kosini jostakin muusta kulmasta kuin pelkkää x. Eli nyt jätetään tänne sitten, kun saadaan tämä kulma päätyy, niin sinnekin vielä ratkaistavaa. Eli olkoon siellä vaikka 3x. Ja olkoon siinä sitten vaikkapa kulmana miinus yhden suhde neliöyri kahteen esimerkiksi. Otetaan tuonne joku vähän helpompi, kun tämä menee nyt. Joo. No, nyt se on ehkä vähän helpompi. Eli ensin pitää päätellä tämä kulma, mikä tämä on, ja sen jälkeen vielä ratkaista, että mitä x on tämän tyyppisessä tehtävässä. Ruvetaan päättelemään taas mallikuvaa siihen viereen. Yleensä mä teen aina paperilla niin tämän yhtälön ja sitten siihen viereen teen mallikuvat ja päättelen siitä. Noin. Ja negatiivinen kosiini, eli meidän vastaus on oletettavasti täällä kakkos- ja kolmossektorissa. Negatiivinen kosiini, negatiivinen x-akselin liike. Ja piirretään muistikolmio sitten. Viereinen ykkönen, hypotenuus on neliyri kakkonen. Muistuuko mitään mieleen? Viereinen ykkönen, hypotenuus on neliyri kakkonen. Eikö se ole tämä kolmio, missä oli ykkönen, ykkönen ja neliöyri kakkonen. Viereinen ykkönen. Ja hypotenuus on neliöyri kakkonen. Taulukkokirjasta katselette muistikolumnit, että näettekö mitenkään tutulta. Ja piirsin se jo tahallaan niin kuin näin päin, että se kulma tulisi tänne just meidän sektorin. Kulmahan tässä oli tässä tasakylkisessä kolmiossa, niin tuolla on 90 asteen kulma. Silloinhan näille kahdelle jää 90 astetta ja tasan kahtia jaettavaksi. Niin on pakko olla 45 ja 45, eli tämä kulma, mistä me katellaan täällä, niin pakko olla 45 astetta ja sitten mietitään, että paljonko se niin kuin suomeksi on radiaaneina. Mitä veikkaisitte? Se oppii per 4. Elikkä, mutta se ei tietenkään voi olla se meidän vastauskulma, ei voi olla pi per 4, koska perus pi per 4 tuottaisi tänne, jos mä piirrän nyt, lähden vaikka piirtää sitä pi per 4, niin huomaa heti, että nyt on jotakin tullut menossa pieleen, eli neljäsosa piitä suurin piirtein. Jopa tuohon, silmämääräisesti ei ole niin tarkkaa mallikuva. Ja siihen sitten tähän tulee vielä hyvä kulma kolmio. Tähän tuo. Tämä on selkeästi positiivinen luku, väärä kosiini. Meillä pitäisi olla se sama luku toki, mutta negatiivisena yhden suhde neliöyri kahteen. Eli tosiaan ei voi olla tuo pi per nelonen, vaan se pitää olla tämä sama luku negatiivisena. Eli meillä taas nyt tämä tilanne tuonne noihin sektoreihin, missä me ajateltiin, että ratkaisu voisi olla.
Ja tosiaan pakko käyttää sitä peilaamista täyttä symmetriä, että me saadaan tismalleen samat mitat sinne. Muutenhan se ei onnistu. Ja meidän ratkaisut on nyt tuossa ja tuolla. Nuo kulmat. Piirtelen ne sinne tuossa ja tuossa tuolle kulmalle. Ne syntyy varmasti tähän näin. Saman mittainen kosini. Piirrän senkin punaisella ja korostan sitä. Noin. Tällöin, että nuo suorakulmaiset kolonnit, muistakaan, että nuo suorakulmaiset kolonnit syntyy aina x-akselia vasten, niin ei tuu siinä mitään möhläykseen. Ja mitä nämä kulmat on sitten, jos tuossa on kerran tuo piiper nelonen. Tuossa noin. Ja mikähän tämä sitten täällä voisi olla. Eli taas kierretään. Tämä on, tuossa on piiper nelonen. Nyt kierretään niin tämä kulma tästä tänne. Tai tämä kulma tästä tänne. Väärä kiertosuunta tuonne. Noin. Jos tuossa on piiperin nelosen kulma. Täällähän tietenkin taas tämä lohko, peilikuvalohko täällä toisella puolella, niin on piipernelonen, yksi neljäsosa. Kierretään kohti yhtä kokonaista, niitä, ja hän yksi neljäsosa vajaaksi. Tämähän on pakko olla kolme neljäsosa täällä. Ja just viime tunnilla opittiin, että samat sinit löytyy kulmalle ja sitten sen saat vastakulmalle, eli miinus. Täällä on sitten oltava miinus kolme piipäneeli. Sama kulma, mutta kierretty vain negatiivisen kiertosuuntaan. Eli sitten tuo meidän ratkaisukulma. 2x. Tässä tapauksessa huomatkaa, että nyt se ei ole vielä valmis tämä tehtyä. Tuo kulma tuolla, 2x, on joko 3π/4 ja heti läiskästään tähän ne moninkerrat päälle. Eli tämä sama kulma. Tai sitten siihen 360, 360, 360, 360, 2πn kelepaa ratkaisuksi. Tai sitten se 2x on tämä toinen kaveri täällä. No, ihan sama, mutta negatiivisena. No. Ja sitten meillä pitää vielä ratkoa näistä, että mitä tuo pelkkä x on. Eli se nyt on helppo homma. Jaetaan kakosella. Tuosta välistä. Jaetaan kakosella. Että nähdään, että mitä pelkkä x on. Ja sitten näissä kun me ratkotaan trigonometristen yhtälöiden ratkaisuja, ja siellä on aina näitä radiaaneja, eli murtolukuja pyörimässä. Murtolukujen jakolaskut on aina vähän kinkkisiä. Eli nyt viimeistään kannattaa opetella tämmöinen. Toki saa jakaa kakoselle ja sitten saa sieltä varmaan joku ratkaisun, mutta
Kakosella jakaminen on sama asia kuin puolisella kertominen. Kolmosella jakaminen on sama kuin yksi kolmasosalla kertominen. Nelosella jakaminen yksi neljäsosalla kertominen. Tai sitten voi ajatella, että luku kertaa käänteisluku saa aina ykkönen. Se helpottaa kummasti. Ja sittenhän tässä käy niin, että tämäkin tietenkin samalla logiikalla kerrotaan puolisolla. Ja seuraavassa välivaiheessa, niin mitä siellä sitten on tapahtunut. Täällä kaksi kerrottiin puolisolla, eli tuli yksi x, niin kuin tavoite olikin. Tuossa murtoluku 3/4 kerrotaan murtolulla 1/2, yläkerrat kerrotaan keskenään, alakerrat kerrotaan keskenään. Sitten moninkerta kerrotaan 1/2, eli 2 × 1/2, 1. Ja tuosta nuo nyt pois, kun me tehtiin nuo jipot, ja sitten täällä sama homma. Kakkonen kerrotaan puolisella 1x. Ykkönen kertaa kolmonen ja 4 × 2/8. 2 × 1/2, noin. Ja meillä on ratkaisut siihen. Eli tuo moninkertakin voi sitten muuttua, tämä vastaus voi toistua useammankin kerran. Perusratkaisu on nyt 3/8 piitä, eli vähän alle tuolla jossakin 4/8 olisi 1/2. 3/8 ja sitten se toistuu piin välein, puoliympyrän välein. Noin, noin, noin. Toinen perusratkaisu on -3/8 tonne noin ja sitten se toistuu puoliympyrän välein, piin välein. Eli tässä on tosi paljon sopivia ratkaisuja tälle yhtälölle. Jos me graafisesti katsotaan, tätä tulee sitten vähän myöhemmin lisää, mutta jos me katsotaan graafisesti ratkaisua, niin tämä funktio kosiini 2x. Piirrellään näitä trigonometristen yhtälöiden kuvaajia sitten myöhemmin enemmän, mutta pistetään nyt tähän haulumaan kosiini 2x funktiona. Niin nämä kaikki kosiinit, kummatkin kosiinit ja sinit, niin ne on aina tämmöisiä aaltomaisia toistuvia käyriä, koska pyöritään siinä yksikköympyrän kehällä ja saadaan koko ajan samoja tuloksia -1 ja 1 väliltä. Funktioarvoksi -1 ja 1 väliltä. Koko ajan samoja toistuvia tuloksia, aina kun se ympyrän kehä kiertää yhden kierrokselle. Ja jos mä tähän nyt sitten laitan, että milloin tuon funktion, eli yn arvo on -1 jaettuna 4√2. Niin kaikki nämä pisteet täällä, onko mä kerralla. Tuossa on tuo meidän ensimmäinen ratkaisu, 3π/8. Ja tuossa on tuo toinen ensimmäinen negatiivinen ratkaisu, -3π/8. Ja tässä on sitten se piin välein toistuvuus. Pi yhden kerran, pi 2 × pi 3 × pi 4 × Tai oikeastaan niin pi yhden kerran tuohon. Pihän on suurin piirtein 3.14, niin vähän alle 1, vähän alle 4. Vähän alle 7. Ja sitten tämä toistuu piin välein tuossa, kun se on tuo nousukohta. Sitä nämä tarkoittaa. Lukematon määrä sopivia ratkaisuja tälle yhtälölle.